Ai tämmönen. Tervetuliais todistusaineistoa. Me saavuimme. Onko tää miltä olla? Tässä On miltä. Jaha, kaikki menee videolle. Tässä on jotain vikaa, niin Älä näytä. Ei se ole mitään totuus sille. Ei enää tänne. Saaks täällä olla kengät jalassa? Kaikki on pois. Mä en uskalla nyt sanoa yhtään. Ai jaa. Tää nyt niin kauan vaikuttaa. Pidätkö ne ylinopeuttamaan? Joo. Kudenkin. Katsotaan nyt kädestä. Se oli en mä Moi. Anteeksi, kaikki on Aivan tommonen. Ohitamme vielä tämän. Niin. Ja sitten mä sain ne tanskalaiset kiinni vasta sillä Berliinin jälkeen, että ne kyllä ampuivat. Joo, sit mä Sä ostit sen, ei saa testellä, vaan selkeä Mitä sä sanot? Niin, just sanoit, että tavallisella kameralla olisi kuva. Mä oon oikeesti itse valinnut tän tietämättään, koska mä sanoin, kun mä näin tän kaupassa, että tää oli mun mielestä hieno. Sitten mä oon ostanut tän avaruutta. Ja Kirsiltä. Me oltiin 300 kentällä. Kaikilta avaruutta ja niiden ystäviltä. Joo. Tää oli aivan kiva. Ja oli kaikki muut kelaajat. Mä arvoin, att det blir levyjä. Jag fick försöka ge sån där ljusstaken. Fått massa pengar och dikt och frames tänkte jag säga, ramar. Ska jag ta ett till? Om du vill. Du ska ta från bordet också innan de börjar köka. Innan de förstör. Ja, precis. Okei. Älä katso. Miten sä palaat sahaan? Ei mä voi. Okei. Ota noin. Okei. Sä oot kokeillut tätä kakku oikeesti. Otetaanko tosta? Annas me pitää liikuta vähän lisää ton toiselta puolelta. Otellaanko siinä niinku seistä varten vai? Joo. Se on oikein sopivaa. Tää. Miten tää vaihtaa? Oli hyvä, kiitos. Sitten voit ottaa tosta. Mä otan sen. No niin, tervetuloa. Pidemmälle. Joo, mutta. Terve. Hauska tappaa vanha tuttu. Kiitos hirveästi. Joo. Kiitos. Ei. Vai suokaa? Hyvästä. Onneksi on. Mä ajattelin naisille. Voitte sitten varmaan kaikki aloittaa meidän jälkeen tästä. Me ollaan just aloitettu tää syöminen tässä pidettiin just rukoitella itse. Hei Lovisaita. Kuka täällä on? Mä en tunne. Se on kuule tämmönen pankkikartti. Hei! Katos vaan, sulla on niin. Kumlasta. Suoraan ilmasta. Järjus ainakin. Mulla on yksi kumlasta kotona. Kesän voi. Onks tatti tuohon? Joka kesähän se on. Joo. Se on sikuistamisen alusta.
Se ei haittaa. Se ei kato vaan. Pitääkö kuvaa sitten vaan? Kiva, että te tulitte kaikki. Mä olin täällä tunti sitten. Mä olin täällä varmaan tunti. Kaikki tuli yhdellä kertaa. Täällä on Saafik ja Nevinen. Joo, nyt rupeaa olemaan talo täynnä. Ylhäällä on vain lepakakkuja ja muuta mukavaa. Hei! Elli! Janne. Hei! Elli! Eikö sä mukaan tavannut? Eikä nähdä. Mitäs? Hei, terve. Elli. No, mitä kuuluu kertoa? Eli det här är mina nya kompisar. Det här är en av mina allra bästa vänner. Ihanin ystävä. No niin, se kommer ni. Kaikki yhtä jaksaa tuon tauluun. Mihin? Ai jaa. Här kommer den. Jimmy, mistä päin maailmaa? Haninge, aha. Hei, Anne. Mistä Haningesta? Aha, Anne. Terve, Kirsi. Kaherana. Ja Markus, mitä sä nyt vahingoit? Tässä on tunti täyteen, että se on niin pitkä. Vill man inte då använda den fria Se on kurja katsoa sitä jotain 10 sekuntia vai sitten nyt juu. Sitten harmittaa jälkeenpäin. Se sanoa, että on 500. Häh? Mä sanoin, että on 500. Eikö mä filmaan, onko sä syöt? Ei sua kiinnostavia. Ne kiinnostaviksi. Tää on harmi, kun kaikki naamat on ihan pimeänä. Mitäs Tomi on tehnyt? Missä no niin. Uusi kakku tuolla. Se onkin oikeastaan aika hyvä syys. Se on aika rajoista. Kuorina saapuu. Kaikki niin vakavan näköisiä. Hymyilkäänyt. Tuolitte vatten. Niin, kuti. Mina kompisar och min nya kompis som jag heter sig. Ja, du är mycket lättare att lyssna inför kameran än stå inför videokameran. Hej, Anna, välkommen. Grattis. Kul att se. Åh, tack för tärskan. Vet du, den får du bra. Åh, tack så mycket. Hej. Hej, grattis. Tack. Idiot. Tja! Hej. Tulihan se sieltä. Me yritettiin saada sua kiinni. Ja. Nyt voit tulla sen kameran kanssa tänne. Kohta laulamme oi maamme. Kuka teki mol? Ei, tarvitse paljon.
Stadion räjähtää. No ruotsalaisia et tunne niitä innoa. Tässä ei mitään tekemistä. Ja, varsågod. Isä on aivan muulla alalla kuin lasimestari töissä. Katsokaa. Tosi hyvin näkyy. Okei. Kauhean. Vad? Sä et halua siellä? Hei, mutta mä haluan... Ei niin, se olisi sitten premieralla sama. Hyvä. Kai se paremmin tulee. Liisa sanoi, että En halua, en mä halua. katsotaan. En mä halua. Siis tuo on niin masentava. Se on hirveä katsoa. Miten sitä niinku... Hirveä, mä tykkään. Mä inhoan. Tässä uudestaan. Sano jotain fiksua. Mitä teet? Kato hei. Joo, sitä olisi pitänyt kiertää. Niin, kato, mä yritin vetää sen. Kun hän ja valittu. Ai tosta näkee itse. Miten se onkin noin ihan siis? Läde. Så jag tror det är lite överdrivet det där med en timme. En timme var. Ja, men det är kul att kolla. Så. Filma en timme. Oj, nu stängde av. Har du filmat mycket? Typ en halvtimme. Jag tänkte ju det. Sitten vaan aina vaan. Saanko mä tulla ohi? Kiitos. Ja niin jätti Liisa! Nyt sulla on lihapainossa ja mä oon läpi ollut. Nyt tulee kaikki maahan. Tällaista tuntuu varmaan. Ja semmoinen se tänkte jag ihan siitä, me ei ole niitä kläder. Ei, jag var också ja, det var samma du här. Man var niin, että tullut sisään samaan. Så jag tänkte jag fråga om det finns någon annan. Se oli pitkä aika. Arvaa kuule. Joo, 3 rahassa. Mä tulin 3 tuntia. Mä etin aina. Mä olin Italiassa, mä olin Italiassa, Saksassa, Itävallassa Prahassa. Ei todellakaan, ei todellakaan. Mieluummin jalkapalloa. Heti otti filmassa. Tässä sain sen tekstiviestin. Ilkala TV. Minkä se on kauhean kiitellä? No jalkapallo. Horisontti. Suomi tuttu 2-2. Täällä on joku poliittinen manifestaatio. Vähän per... Säg hej till publiken, Marcus. Hej publiken. Ja. Vad säger publiken då? Hej. Yksi lähtee heti sieltä. Sisään!
Hej Kalle. Klarar du av det där? Kan ni lägga upp era hemsidor? Ja, här ser vi en väldigt koncentrerad man. Hej Leo. Läget? Bra. Du är med där Dennis? Underbart. Vad har ni att säga om dagen? Vaknat. Det är svårt. Okej. Då vet jag. Hej. Var inte nervösa när vi är på film och grabbar. De blir aldrig... På några år sedan. Kylmäksi. Ja. Tällaisia kortteja voi kanssa. Han är skyldig. Nej, Hej Marcus. Du har förändrat frisyr nu. Jag ska se om jag hittar det. Kiva, hirveän kiva. Hei, käännä se, niin sä oot katsoa. Se on hirveän masentava. Kato. Mä näin itse. Se on hirveän. Mä vitsi, mä oon hyvän näköinen. Seuraava, kiitos. Visst är det formerande? Saanko pimeä se kuva? Toivottavasti teillä on hauska. Mä en menettänyt kaikki. Teillä on kyllä hyvä. Mä oon niin hirveästi kaikki. Tjena! Hyvät bileet! Grattis på studenten! Vad gör ni? Det var väldigt Hur känns det nu när du är poppresan? Det filmar ju snart. Hej. Här är det en annan kompis. Jaha. Hade ni varmkläder? Ja, hon hade Ja, men hon... Det väntar tills han har Men sluta, vad filmar du? Säg hej till publiken. Jag ska Jag kan presentera dig. Jag heter Hanna och hon heter Magdalena. Jag skojar bara. Vi skojar. Julia. Vi är lite nervösa här. Okej. Jag kan följa med när ni presenterar er för alla här. Ja, men vi har redan gått och hälsat på alla. Har ni? Ja. Goda svaret extra. Mikä ette? Näitä voit kuvata ihan niin paljon kuin tykkää. Huhhuh, kun on kylmää vettä. Toinen sanoo, että ja mukaan pohjalla.
se kuunnella? Ei se kuunnella. Se on niin insattu kameraa. Ei toi kuvaamaan. Hei, kuuntele nyt mua! Näytä se maha sille! Näytä se rintoja! No niin. Varmaan aina tykkätään näkee tän filmin. Hei nyt näkee itenkin. Wow. Ei voi olla! Ei! Ei! Ja Luke! Kyllä härruli tänne vielä. Se oli hyvä. Snälla. Fine. Oj, jag tyckte det var jättefin. Ta på dig den. Jag drar på mig den över en klänning. Vad tycker ni? Jag skulle ha. Nej, vad kan det bero på? Så här, Sitter prislappen kvar? Du bara stoppar in den så här. Jag försökte kolla liksom. Det var väldigt dyrt så vi tog bort det här. Ja, filmar du eller? Det ser jättefint ut. Vill du se hur det ser ut? Nej, visa mig också. Jag vet inte. Vad häftigt, jag visste inte. Det är så varmt. Ja, precis. Vad läskigt, han bara jagar alla. Det var bra. Kuuntele. Siellä se det. Ajatelteko mä kantaa stereot siitä? Joo, herra. Mennäänkö nyt? Säg hej. Jag kan inte på film. Va? Det var finns kamera. Ja, men le till kameran då, tjejer. Vi har redan. Vi har lätt Ja, men nu är det lite luften. Hei, miksi mä en näe mitään? Mä tiedän, mistä se voi olla. Rauno. Se oli ääntiluku. Rauno. Ehkä. Kuvia kaikki sen, että Nej, de där. Det står där. virtojen vuo laulavat lauluja. Kutsuvat Pohjolaan, Kairalle kauas Pohjolan jossa uskon voimakas on vipanaja. Ei tee mitään, lätsenkitään, riittää maailmaa, jos vain on mieli rohkea. Ei tee mitään.
Onnen vuoden hakunen aion matkataan. Mut yhtä en voi kuitenkaan ulkoistaa poiston sanan. Kallein harteen on mut alkohol. Aikaa! Menkää miksi sä laita lattialle niitä? Otatko sä pois sieltä? Joo. Onpa rakasta, kun mä Hei, toi haluat, että sit kuvataan toista. Tästä festonaussa on teillä ainakaan kylmä. Pirtin lämpimässä. Mulla koko sukkaa hämärässä. Sukkaa kellon raksuttaa mestojen tiellä. Nuorikkona mummo kerralla hääsellä. Ja nyt Markus! Että siis toista. Mä sanoin, että sä voit sanoa. Hei, Lapsena tuntenut murheita en, ja vain kata sain, siksi kai aika onnellinen säilyykin muistelmissain. Hei kultainen
taas sain rakkahimpain. Hetkeä tuota mä untoinka elä, muistoissai säilyy se aina. Hei kultainen nuoruus jää unholaan, vaan muistoissain jälleen sen muun. Vilka, det är så här att vara populär, man blir alltid filmad. Ja, det är underbart! Man ska alltid improvisera. Man ska aldrig selkä vaan poikki. Hyvä. Nää ska jag ta fram nu. Tää sun moru nyt. Wow. Ei, missä banaani on? Se banaani on pois. Men kolla på det finns så mycket som är här nere. Och sen ska vi kolla på den här. Den har jag fått av pappa. Sen fin. Jag tycker det blir här. Ja, du ska dansa med han här. Jaha. Mitä minäkö annan sun lakihakuun? Aivan kauhean patti. Mä soi, ei muuten niin kuulet ja polttava poski, niin loistaa kuin omenan kukkaset voi. Siis pyöritä, lennetä, pellava päätä, kun silmissä leikkivät säkenet lyö. Niin kaunista muualle löytöä saada, kuin Saarenmaan nurmien kesäinen yö. Niin kaunista lennetä, pellava päätä, kun silmissä leikkivät säkenet lyö. Niin kaunista muualle löytöä saada, kuin Saarenmaan nurmien kesäinen yö. Niin kaunista muualle löytöä saada,
Tulee niin paljon rauhaa. Kättä jo lyö. Nyt Rauno. No me tanssijat! Enkä me! Herra! Sano! Life could be so fabulous. Rauno! Ja kaveri. Rauno tanssi nyt. Eikö? Vaan nalle. Nyt leikitään nalle. Ei näkyy mitään. Joo, se on.
Granada, tierra ensangrentada, entradas de toros. Kyllä toi Rauno ihan mahdollista. Que conserva el embrujo de los ojos moros. De sueño. Raunolla sen oma tämä.
Filmar du mig? Nej men, han är sjuk i huvudet. Eikö näet? Ja, men här är det. Kaikilla kielää kuin Milka huoneeseen. Hirveä talo täällä. Pari. Ja niillä on ollut ihan hulluja. Onko se aina noin hyvällä tunne? Hyvässä seurassa. Siiko. Perustanut liikkeen tänne suuntaan. Ahaa. Missä päin? Tässä on siinä Östermalmin torin kulmassa, kun lähdetään sitten tänne rantaan. Sibyllä. Östermalmin on aika iso. Sibyllä kaattaa. Sibyllä kaattaa. Eikö se ole? Joo, vähän Ei, äänikuva tuossa tuli. on tosi on tyydyssä. No siinä vähän... On se muodikkaampi. Muoisempi ja muotoilija. Mulla on komea silmä. Vähän paha. Sormet sitä close-up. Mä oon taskut tyhjät. Se on hämmästyttävää. Pois! Mä tonne päin. Tässä noita efektejä. Toi oli hauskaa joskus vuosi sitten. Mä en koskaan saanut käyttää tätä sen. On sillä huuvit. Ja tohon niin hyvä kun jaksat. Joo. Se oli hellästi tapettu. Se vaan. Se saattaa olla jonkun ihmisen sielu siinä niin. Kyllä se ansaitsi, jos idikaksen joutuu. Kuivaamaan ja tekee kaikkea. Se oli vähän kuin hokkuspokkus, kun se oli tehnyt. Hej och välkomna till Milkas studentskiva 1999. Du är verkligen TV-rösta. Just nu ser du framför dig Harald Lisää, siellä af kaikesta Klingberg. ne kujat kokonaan pois. Jatkuuko se filmi vielä, Markus? Gör den glada Mä studenten. filmaan vielä. Här är studentbarnet. Mutta ei olisi tullut kaikki Här ser vielä. ni Dan Sebastian. Tätt och korta.